No niin, tervetuloa Kirkkokahvit-kanavalle. Näin korona-aikana me emme pääse muuten tapaamaan toisiamme, joten me simuloimme tällaista ikiaikaista perinnettä kirkkokahvien juomista näin videoyhteyden avulla ja me kutsutaan meidän katsojat seuraamaan tätä meidän keskustelua. Mun nimeni on Esko Särkkälä ja mun vieraana on tänään Helsingin kansanlähetyksen missiosihteeri Seppo Palonen. Tervetuloa Seppo. Kiitoksia. Seppo on tehnyt pitkän, nyt jo loppusuoralla olevan uran seurakuntatyössä, ollut erilaisissa liikkeissä palvelemassa, muun muassa viimeiset noin 20 vuotta Helsingin, oliko se 30 vuotta, niin Helsingin kansanlähetyksessä. Niin. Mutta on mahtunut siihen sun pitkään uraan vähän jotakin muutakin, että sä oot ollut siinä jossakin välissä 2 vuotta taksinkuljettajana. Vieläkö sinulla on lupa voimassa? Kyllä se varmaan on vielä voimassa. Tosiaan nyt kun siitä on 20 vuotta siitä taksivaiheesta, niin laitteet ja systeemit ja noi reititkin on kovasti muuttuneet, että en ihan suoralta kädeltä pystyisi lähteen takaisin. Joo, mun pitikin kysyä, sä vastasit tähän, mun pitikin kysyä, että vieläkö sä ajoittain teet keikkaa. Sehän on semmoinen työ, mitä ihmiset tekee myöskin niin kuin ohessa ja ajoittain, eikö totta? Kyllä, siellä oli hyvin monenlaisia kavereita, oli semmoisia, jotka teki sitä päätyönään ja semmoisia, jotka teki viikonloppuisin ja oli opiskelijoita, jotka teki siinä opiskelujen ohella. Mä olin sen 2 vuotta niin ihan kokoaikaisena. No, mutta nyt en tosiaan tehnyt sen jälkeen. Aikanaanhan se oli kunnia-asia taksikuljettajalle, että se tunsi Helsingin tai oman alueensa kaikki kadut, osasi kartan ulkoa. Onko se nyt vielä tarpeen vai onko nämä karttasovellukset niin kuin poistanut tämän osaamisen tarpeen? No, kyllä on aina hyväksi, että mitä paremmin tuntee paikat ja alueet. Tavallisesti se vaatimus on, että ei tarvitse tuntea kaikkea, mutta pitää olla niin kuin valmiudet löytää kaikkiin osoitteisiin, eli kartat ja muut vempaimet siellä autossa, että tarvittaessa löytää. Mutta omaa työtä se niin kun sujuvoittaa ja nopeuttaa paljon, jos niin kun, mitä enemmän tietää paikkoja ja reittejä. Ja mä muistan yhden nuoruusystäväni, joka halusi taksinkuljettajaksi, ja kyllä se Helsingin, oli Porvoosta, kyllä se Porvoon kartta kädessä kulki niin kuin monta kuukautta ja opiskeli niitä pikkukatujakin ja peläten, että näitä siinä tentissä sitten kysytään. Joo, kyllä mä jännitin taksikoetta enemmän kuin ylioppilaskirjoituksia. No, onko se seurannut tätä taksiuudistusta? Miten se on nyt muuttanut taksinkuljettajan työtä? Olen seurannut aika murheellisena siinä mielessä, että silloin kun itse 1998-2000 ajoin, niin sekä ulkomaalaiset että suomalaiset asiakkaat kertoivat siitä, mitä niin kuin luotettava suomalainen taksi on. Että vertaisi sitä monien muiden maiden taksitoimintaan, niin silloin todella niin kuin luottamus korkealla ja arvostuskin. No, nyt se on muuttunut vähän semmoiseksi villimmäksi touhuksi. Niinhän se on, ja varmaan vielä hakee vähän paikkaansakin, ettei jo vielä tiedetä, mitä siitä tulee. Että. Kyllä, juuri näin. No, minkälainen muutos se oli sitten jättää seurakuntatyö ja ruveta ajamaan taksia? Kyllähän se oli niin kuin hyvin suuri muutos, kun oli tottunut siihen mennessä kulkemaan niin kuin seurakunnasta toiseen tai lähetysjärjestön palaverista toiseen, niin sitten kun tuolla kulkee yössä ravintolasta pubiin ja pubista kapakkaan, niin ero oli suuri. Mielenkiintoista oli vielä se, että ihan ensimmäinen keikka, kun ensimmäistä aamua seisoin tolpalla, niin kohdistui helvetin enkelit prätkäjengin päämajaan. Että diakoni aloitti siitä.
No siinä ei sitten ollut vara valita, eikä taksikuskit sitä teekään, että ketä lähdettäisiin minnekä viemään, vaan jokainen pääsee kyytiin. Aivan. No onko sulla minkälaisia tarinoita näiden vuosien varrelta? Varmasti se on ollut. No on se sama ollut, eikö se, että tämä on niin kuin se seurakuntatyökin on tämä, että silloin ollaan töissä, kun ihmiset on vapaa-ajalla. No joo, kyllähän se näin on, että ne työajat siinä on niin kuin hyvin haasteellisia. Että tarinoita on paljon, mutta ennen kuin niitä kerron, niin kyllä sanoisin sen, että niin kuin käsitys taksikuljettajan työstä ja suomalaisista ihmisistä muuttui niin kuin huomattavasti positiivisemmaksi. Että oli paljon tämmöisiä liikemiehiä, paljon perheitä matkalla ulkomaille ja eläkeläisiä apteekkiin ja terveyskeskuksiin. Ja ihmiset oli hyvin, hyvin ystävällisiä. Että kyllä mun kuva muuttui niin kuin paljon positiivisemmaksi niin kuin suomalaisista. Paljon niin kuin ystävällisempiä, paljon puheliaampia kuin osasin ajatellakaan. Aivan. Joo, niin suomalaisista sanotaan, että ne ei ole herkkiä puhumaan, mutta että kun sit on korva, joka kuuntelee, niin ehkä sitten on sanottavaakin. Joo, mä koitin aina ne asiakkaat ottaa ystävällisesti vastaan, avasin oven ja katsoin silmiin ja hymyilin ja sanoin päivää tai huomenta tai tällä tavalla, että olisi siitä sitten helppo niin kuin valoisissa tunnelmissa jatkaa sitä työtä ja jatkaa ihmisten kanssa ehkä keskusteluakin. No, mun täytyy sitten täältä niin kuin asiakkaan puolelta ja taksin kyydissä olleen puolesta sanoa, että kyllä mä olen niin kuin aika värikkäitä persoonallisuuksia siinä tavannut, että ihan voisi sanoa muutama niin kuin ikimuistosenkin, joku on ollut oikein hyvä kuuntelemaan ja joku toinen on ollut oikein hyvä puhumaan. Joo, se on totta, että siellä on omat persoonallisuutensa ja kun työssä ollaan hyvin paljon yksin niin siinä varmasti niin kuin pidemmän päälle tulee se kaipaus niin kuin saada itse jutella ja en pidä ollenkaan yllättävänä sitä, jos taksikuski pitää niin kun, tai näkee asiakkaansa semmoisena kivana keskustelukumppanina. Aivan. No minkälaisia keskusteluja ja keskustelukumppaneita sulle siellä on sitten sattunut näinä vuosina, 2 vuonna? No mä otan nyt sieltä rajummasta päästä näitä esimerkkejä. Et näitäkin oli, mutta nämä oli kuitenkin harvinaisia tilanteita. Yksi tilanne oli semmoinen, että mä olin silloin vielä aika vähän aikaa ajanut ja kaupunkituntemus ei ollut niin hirveän hyvä. Ja uskaltauduin sitten Helsingissä viikonloppuyönä ottamaan siitä pari hurjankin näköistä miestä sitten kyytiin ja niillä oli aika rasvaset jutut, kun ne siinä keskenään ja myös muun kanssa sitten jutteli ja osoitteen hän oli sitten alue, missä tiedettiin olevan katuprostituutiota ja sinne sitten ajettiin ja tiesin, että taksien määräykset on semmoisia, että niillä alueilla ei pidä niin kuin tukea semmoista toimintaa, missä niin kuin etsitään prostituoitua. Että asiakkaan voi viedä sinne, mutta ei voi niin kuin ajaa hiljaa ja antaa sitten asiakkaan tehdä valintaansa. Mutta nämä oli sen tyyppiset kaverit, että siinä täytyy tehdä niin kuin he sanoivat. Niin me sitten ajoin hiljaa siinä ja yhtäkkiä huomaa, että poliisi on edessä ja poliisi on takana, siis poliisiautot. Ja mä sitten siinä pysäytin auton ja juoksin äkkiä poliisille sanomaan, että tiedän, että näin ei pitäisi tehdä, mutta tuolla on nyt aika karut tyypit mun kyydissä, että sanoin vielä, että on uskovainen mies, että en tahtoisi tämmöisessä olla mukana.
Poliisi tuli hyvin ystävällisesti auttamaan siinä sitten ja ottivat maksun näiltä miehiltä ja poistivat autosta. Mutta yllättävää oli niin kuin se, että ihan siinä tilanteessa, kun näitä asiakkaita poistettiin autosta ja poliisit oli siis siinä työssään, niin kyllä ne sinne jatkoi vielä tämän prostituoidun kanssa neuvotteluja ja hinnasta aivan röyhkeästi. Mutta poliisi auttoi siitä tilanteesta ja muissakin tilanteissa, missä poliisin apua tarvitsin, niin se oli hyvin asiallista ja ystävällistä. Ja tässä täytyy siis nähdä se, että mä olin niin kuin lähetysjärjestön työntekijä, joka oli siellä yössä ajamassa. Eli se kontrasti oli aika suuri tämmöisessäkin tilanteessa. Mutta tämä on joidenkin ihmisten elämää tällainen, että se nyt sitten vaan kosketti sinua niin kuin hetkellisesti sitten. Pääsit näistä niin kuin vähän niin kuin näkemään. Että. Joo, ja se on ihan eri asia niin kuin kuulla radiosta tai lukea lehdestä, että Helsingissä tapahtuu tällaista, kuin että itse on siellä mukana tämmöisissä tilanteissa, ja että asiakkaina on henkilö, joka on menossa prostituoidun luo, tai sitten prostituoitu, joka on menossa asiakkaan luo, niin hengittää sitä taksin ilmaa tällaisen henkilön kanssa hyvinkin läheisessä niin kuin kontaktissa siinä, niin jotenkin se muuttuu paljon todemmaksi, tämä elämän nämä karutkin puolet. Aivan. Sitten mä ymmärrän, että poliisi ja taksikuljettajat taitaa vähän toisiansa niin kuin toistensa työn vaikeutta ymmärtää ja sillä tavalla pelata yhteenkin, jos tarve vaatii. Kyllä, että muistan yhdenkin kerran, kun semmoinen karumman oloinen mies yhtenä viikonloppuyönä oli kyydissä ja hän sitten nukahti sinne autoon ja kun tultiin sitten hänen antamansa osoitteeseen, niin herättelin häntä sitten ja hän oli sitten hyvin aggressiivinen ja tiesin, että nyt tässä tulee, turpaan ja soitin sitten äkkiä poliisit, mutta tämä mies livahti sitten sinne omaan asuntoonsa lukkojen taakse ja poliisit tuli paikalle ja mies ei ollut vieläkään rauhoittunut, vaan oli hyvin aggressiivinen myös poliisia kohtaan ja poliisit laittoi hänet rautoihin ja ottivat häneltä maksun ja antoivat rahat mulle ja kysyivät, onko mulla vaateita tätä hankalaa asiakasta kohtaan, niin sanoin, että jotenkin siinä työn tuoksinassa on vaan se raha ja palkka mielessä, että ei ole vaatteita, kun saa ne rahat, mitkä tästä matkasta kuuluu saadaan. Aivan. Mutta poliisit hyvin asiallisesti ja niin kuin ammattimaisesti hoitivat sen tilanteen ja saivat miehen sitten rautoihin ja asian pois päiväjärjestyksestä. No, tämä oli jotenkin uhkaava tilanne. Oliko se tavallista, että joutui tämmöisiin uhkaaviin tilanteisiin? No kyllä siis, jos katsoo niin kuin prosentuaalisesti, kuinka paljon keikkaa oli, niin ne oli ihan murto-osa, alle 5% reilusti. Ja paljon se niin kuin riippuu itse, miten niin kuin suhtautui tämmöisiin hankaliin asiakkaisiin, jos ehkä useampia vaarallisia tilanteita ollut, mutta huumorilla ja ystävällisyydellä ja semmoisella kohteliaisuudella niin selvisi monesta vaikeasta tilanteesta. Joo. Sai asiakkaan nauramaan, niin silloin nyrkit jäi sinne käyttämättä. No, näin sanoo yksi tuttu portsari minulle, että kyllä sen, kun siihen tappeluun tarvitaan niin kuin kaksi, että jos toinen niin kuin viestittää sitä niin kuin ystävällisyyttä ja rauhallisuutta ja muuta, niin se kyllä niin kuin, se viesti menee usein perille ja se toinenkin leppyy. Kyllä, tämä tuli myös opittua. Joudutko usein sitä autoa sitten pesemään niin kuin kyydin mulla oli sillä tavalla,
sillä tavalla, että jos asiakas vaikutti siltä, että voisi joutua autoa pesemään, niin mä sanoin hänelle, että mitä se maksaa. Ja se on iso summa, minkä asiakas siitä joutuu sitten maksamaan. Että ei sitten tullut yhtään tämmöistä tilannetta. No, se on ollut tosi ikäviä, koska se summa se on kyllä huikean iso. Niin ja hyvä onkin, onhan siinä vaivaakin ja auton arvollekin hyvänä aika merkitystä sillä, jos siellä oksenneltaan esimerkiksi. Aivan. No, minkälainen kyyti se oli sitten se niin kuin miellyttävä kyyti? Joo, niitä oli ilman muuta valtaosa. Ihmiset oli välittömiä, ystävällisiä. Erityisesti on jäänyt pari semmoista kyytiä mieleen, jossa ihmiset oli nähnyt sen telkkariohjelman, joka minusta tehtiin silloin. Sen aiheena oli just niin kuin, että kirkon työntekijä, joka siirtyy ajamaan taksia. Vieläkö se löytyy jostakin se ohjelma? Onko se YouTubessa? Kuule, tota en osaa sanoa, että mä muutaman kerran sen itse nauhalta silloin katoin, mutta en ole nyt etsinyt sitä mistään, että löytyisikö se. Mutta kuitenkin, että myös asiakkaat oli nähnyt sen ohjelman ja muistan yhdenkin asiakkaan, joka innoissaan soitti kaverille ja sanoi, että hei, mä oon sen taksipapin kyydissä. Ja koki sen hyvin, tämä asiakas oli hyvin kivana ja näki enemmänkin tämmöisenä niin kuin kirkon työnä, sieluhoitona sen koko kyydin, että se siirtyminen paikasta toiseen oli niin kuin sivuasia ja taksipapin kohtaaminen oli sitten niin kuin pääasia. Niin. Tuliko tämä tuliko se sinun aikaisempi työ ja tuliko ne puheeksi siinä usein? Kyllä se aika ajoin tuli esille sillä tavalla, että ne niin kuin palveli toisiaan, se taksihomma ja sitten tämä kirkon työntekijän rooli. Mutta kun niin kuin Espoon taksia ajoin, niin keikat oli sen verran niin kuin lyhyitä, että harvemmin tulisi semmoisia pidempiä ja syvempiä keskusteluja, vaikka niidenkin oli ihan kivasti, mutta että siinä se kontakti on sen verran lyhyt, että olisiko joku 10 minuuttia keskimäärin. Aivan. No, tuliko sulle kiireajoja? Oliko koskaan kiire synnytyssairaalaan tai jonnekin muualle? Saitko laittaa pillit päälle? No, kyllä semmoisia tilanteita oli joitakin, että lääkäriä viemään niin kuin leikkaukseen sairaalaan sillä tavalla, että hän oli kotona päivystämässä ja oli saanut sitä puhelua, että nyt pitäisi päästä nopeasti niin sinne sairaalaan tekemään työtä, niin semmoinen tapaus oli ja silloin mentiin kovaa ja punaisia päin ja muutenkin niin kuin vauhdikkaasti. Sitten mieleen on jäänyt semmoinen yksi perhe, joka oli nuorempi perhe, joka oli pitkään odottanut ulkomaanmatkaa ja aamulla olivat nukkuneet pommiin sitten ja kauhean kiire lentokentälle. Ja tiesin, että se oli semmoinen aika, jolloin vähempi tuolla liikkeellä, niin siinä mentiin kovaa ja lisätippiä, kun ehtivät sitten missä ajoin. Ehtivät kentälle, joo. Joo, aivan. No, mitä sä koet itse, miten tämä on muuttanut sua, tämmöinen näiden ihmisten kohtaaminen ja tällaisen työn tekeminen? Jotenkin siis tämmöiset elämän niin kuin tummat puolet on muuttunut paljon niin kuin todellisemmaksi ja konkreettisemmaksi sille, että tosiaan se tuntuu kovin erilaiselta niin kuin lukea prostituutiosta tai tuo autossa
hengittää sitä samaa ilmaa tämmöisen ihmisen kanssa. Niin kuin nämä tarpeet, elämän tarpeet on muuttunut niin kuin todellisemmaksi. Joo. Ja se mikä on myös niin muuttunut, niin on se, että kun kirkon työntekijänä mietin sitä ennen taksiaikaa, että miksi eivät ihmiset ole vapaaehtoisesti mukana seurakuntien ja järjestöjen työssä enempää, niin sitten kun itse oli niin kun siellä maallisessa tavallisessa ammatissa ja niin kun halusi tehdä jotakin kristillistä työtä samalla, niin kyllä onnistui aina sitä vuorotyöstä sitten repiä joku aika johonkin hengelliseen tilaisuuteen tai tämmöiseen. Ja loppuvaiheessa en tehnyt sitten niin kuin mitään vapaaehtoistyötä, en jaksanut. Niin aivan iltatyön lisäksi sitten. No, suosittelisitko sä jotakin tällaista työelämätutustumisjaksoa kaikille seurakunnan työntekijöille? No kyllä sekin monille tekisi hyvää semmoinen niin kuin tauko, päästä sinne niin kuin elämän keskelle ja elämän tämmöisten karheiden puolien keskelle näkemään niin kuin ihmisiä ja kohtaamaan erilaisia tilanteita. Että sanotaan, että en vakituiseksi, mutta joku tämmöinen vuosi tuolla taksin ohjausperän Aivan. takana. Ja varmasti löytyisi, nyt taas vähän pätkii sun äänessä, Seppo. Aha. Ja varmasti löytyisi muitakin ammatteja, joissa voisi kokea samalla tavalla sitä niin kuin tavallisen ihmisen tavallista elämää ja ehkä vähän enemmänkin kuin tavallista, mitä sä oot tuossa kokenut. No, kaiken sen koetun jälkeen, mitä sä oot kaiken sen jälkeen, mitä sä oot kokenut tuossa ammatissa, niin minkälaisen yhteenvedon tai opetuksen sä muotoisit siinä muutamalla lauseella siitä? Eläväksi se on maa ja kesti 35. Ja Jeesus vaelsi kaikki kaupungit ja kylät ja opetti heidän synagogissaan ja saarnasi vallimia ja paransi kaikkinaisia tautia ja kaikkinaista raihinautta. Ja nähdessään kansanjoukot, hänen tuli heitä sääli, kun he olivat nääntyneet ja hyljetyt niin kuin lampaat, joilla ei ole paimenta. Niin kyllä mulle se taksivaihe oli just tätä, että vaelsin kaupungissa ja kylissä. Jeesushan kulki siellä ihmisten ja elämän keskellä, ei hän pelkästään ollut jossakin julistamassa, vaan oli siellä ihmisten keskellä ja joutui kohtaamaan monenlaisia tarpeita. Mutta myös sitten tämä jae 36 tuli läheiseksi, että nähdessään kansanjoukot, hänen tuli heitä sääli. Kyllä se näki paljon semmoista eksyneisyyttä, haavoittuneisuutta, raihnautta siellä, että tuli semmoista myötätuntoa niin ihmisiä kohtaan ja semmoista inhimillistä lämpöä. Tässä tulee nyt mieleen eräskin nainen, jota parinkin kertaan kuljetin. Hän kotoaan ajoi hautausmaalle katsomaan hautaa, jossa hänen puolisonsa oli ja hän katsoi sitä ja sitä etsii takaisin hänen kotiinsa ja hän sanoi, että tässä niin kuin hänen päivänsä sitten oli. Tässä hänen ohjelma ja tapahtumat tälle päivälle. Ja sitten seuraavana päivänä sama. Tämmöistä eksyneisyyttä, hätää, yksinäisyyttä tuli nähtyä paljon ja kyllä se synnytti semmoista myötätuntoa ihmisiä kohtaan. Joo. Kiitos Seppo. Oli tosi mukava kuulla nämä kaikki asiat. Kiitos katsojille. Tähän lopetan.